Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Voidaan sanoa, että tässä ohjelmassa Cafe Raamattu palaa ikään kuin siihen, mitä se koko ajan haluaa tehdä. Eli me puhumme Raamatusta Cafe Raamatussa ja me puhumme kolminaisuudesta. Miksi on tärkeää pitää kiinni siitä, mitä se tarkoittaa, mitä se merkitsee meille. Tervetuloa ohjelmaan teologi, kirjailija ja toimittaja Pasi Turunen. Kiitos Leif ja mukana olla puhumassa kanssasi Raamatusta, Cafe Raamatussa. Pasi, heti kärkeen, miksi on tärkeää, että me muistamme ja pidämme kiinni siitä, että Jumala on kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhänkin, kolme persoonaa yhdessä jumaluudessa. Miksi tämä on tärkeää? Se on tärkeää ensiksi siitä syystä, että me uskoisimme Jumalaan sellaisena kuin Jumala on itse itsensä ilmoittanut. Siis uskommeko me Jumalasta sen, mitä hän itse on itsestään sanonut. Tämä alkaa jo siitä, että miksi on, joku voisi kysyä, että miksi on tärkeää uskoa Jeesukseen. No Johanneksen kirjassa vastataan, että jos me emme usko, että Jeesus on Jumalan poika, mitä hän sanoo, me teemme Jumalan valehtelijaksi. Mm. On tärkeää siis uskoa Jumala sellaisena, kuin hän on ilmoittanut. Ja sitten tietysti oppi kolminaisuudesta ei ole joku tämmöinen teoreettinen rakennelma Jumalasta, vaan se perustuu siihen, miten Jumala on ilmoittanut itsensä Raamatussa luojana, lunastajana ja pyhittäjänä. Eli kaikki se, mitä Jumala tekee, hän on ilmoittanut itsensä kolmiyhteisenä Jumalana ja sillä, mitä me uskomme Jumalasta kolmiyhteisenä tai sitten emme usko, vaikuttaa kaikkiin näihin alueisiin, luomiseen, lunastukseen ja pyhitykseen. Tämä on ainutlaatuista juuri kristillisessä uskossa, raamatullisessa kristinuskossa, että uskotaan kolmiyhteiseen Jumalaan. Ensimmäinen kysymys on tietysti myös silloin se, että mistä sinä löydät tämän kolminaisuuden Raamatussa? Jotkut sanovat, että se on tämmöinen kirkon keksintö monta sataa vuotta myöhemmin, että ei sitä ole Raamatussa. Mitä vastaat tähän syytökseen? Sanaa kolminaisuus ei löydy Raamatusta. Mutta sitten on paljon muitakin sellaisia sanoja, joita me tänä päivänä käytämme, joita ei löydy Raamatusta. Eli se ei ole mikään kunnollinen peruste. Kolminaisuus muotoiltiin siihen muotoon, kun me sen tunnemme, no niin kuin teologisesti myöhäisempinä vuosisatoina. Ja se muotoiltiin siksi, että sillä tavoin ratkaistiin Raamatun ilmoituksessa näkyvä kuva Jumalasta, joka on yhtäältä yksi ainoa. Haluttiin pitää kiinni monoteismista, Jumala on ilmoittanut itsensä yhtenä Jumalana. Mutta toisaalta haluttiin olla uskollisia jälleen kerran Raamatulle, joka ilmoittaa, että tämä yksi Jumala on ilmoittanut itsensä Isänä, Poikana ja Pyhänä Henkenä. Ja sitten tarjotut vastaukset, joita muita sitten siihen aikaan parveili, esimerkiksi toisella vuosisadalla oli ajatusta siitä, että no Jumala vain näyttelee kolmea eri roolia. Siis on tietynlainen unitaarinen näkemys, mutta Jumala on sitten vaan niin kuin yhdessä tilanteessa ikään kuin Isä ja toisessa tilanteessa Poika ja kolmannessa sitten vähän niin kuin Pyhä Henki. Ja todettiin, että nämä tämänkaltaiset ratkaisuyritykset eivät tee oikeutta sellaiselle Raamatun teksteille, jossa selkeästi Isä näyttäytyy erillisenä pojasta, siis persoonana. Poika ei ole isä. Esimerkiksi Jeesuksen kastetilanne, jossa Matteuksen evankeliumin kolmannessa luvussa Jeesus on inkarnoituneena maan päällä kastevedessä. Taivaasta kuuluu isän ääni. Se ei tule siis jostakin Jeesuksen sisältä, niin kuin vatsasta puhujat. Ja hänen päällensä laskeutuu Pyhä Henki niin kuin kyyhkynen. Ja sen takia tämmöinen unitaarinen ratkaisu tai monarkianistinen ratkaisu ei tee oikeutta Raamatun ilmoituksella. Kolminaisuusoppi ratkaisee tämän Raamatun ilmoituksen todellisuuden siitä, että on yksi Jumala, joka on ilmoittanut itsensä kolmessa persoonassa, niin että jokainen persoona on tosi Jumala ja kuitenkaan ei ole kolmea Jumalaa, vaan on ainoastaan yksi Jumala. Ja kun joskus kuulee syytöksen siitä, että tämähän on täysin epäloogista, että yksi Jumala, kolme Jumalaa, niin me emme sano, että on kolme Jumalaa ja sitten on yksi, jotka ovat yksi Jumala. Me sanomme, että on yksi ainoa Jumala, kolme persoonaa. Tässä ei ole niin kuin mitään semmoista sen enempää johdonmukaista ongelmaa, kun sanoa esimerkiksi näin, että sulla on appelsiini, jossa on kolme siementä. Siis Jumalan ja persoonien väliset kategoriat ei saa mennä keskenään sekaisin. Poika on tosi Jumala, Pyhä Henki on tosi Jumala, Isä on tosi Jumala. Ja kuitenkaan ei ole kolmea eri Jumalaa,
vaan ne on kolme eri persoonaa, mutta yksi ainoa jumaluuden olemus. Mm. Jos joku edelleen epäilee tätä, niin se on helppo näyttää Raamatusta, että Jumala on yksi. Siellä on Herra sinun Jumalasi on yksi ja niin edespäin. Mutta jos joku kysyy näin, että näytä minulle, ja isä on Jumala, siitä ei yleensä ole mitään keskustelua. Mutta sitten se alkaa se keskustelu, onko Jeesus täysi Jumala? Puhutaan hetken päästä pyhästä hengestä, mutta isä on Jumala, poika on Jumala, pyhä henki on Jumala. Tämä on se oppi. Ja on yksi Jumala, kolme persoonaa. Mutta mistä sinä näytät Raamatusta tämän keskimmäisen asian, että poika on Jumala? Ensimmäisenä tulee mieleen klassinen Raamatun jae. Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku ja jae 1. Voidaan ottaa se tässä esille. Mulla on tämä vuoden 38 käännös, jota käytän, kun se on mulle tutumpi. Alussa oli sana, siis logos, ja sana oli Jumalan luona, ja sana oli Jumala. Ja sitten kun tätä lähdetään, Johannes lähtee avaamaan tätä, hän sanoo, että hän oli alussa Jumalan luona, kaikki on saanut syntyä hänen kauttaan, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Eli tämä sana, joka on Jumala, joka on yhtäältä Jumalan luona, siis isän luona, tässä kaunilla tavalla Johannes tekee eron sen suhteen, että sana ei ole sama persoona kuin isä, jonka luona sana on. Tämä käy ilmi myöhemmin sitten, että sana tulee lihaksi, hän on siis poika ja isä on myös taivaassa. Ja vaikka tästä on kovasti väännetty, erityisesti Jehovan todistajat, mutta jotkut muutkin yrittävät esittää, että tässä alkukielessä niin kuin ei ole määreistä artikkelia, niin sillä artikkelilla tai artikkelettomuudella ei ole tässä mitään merkitystä tässä yhteydessä. Vaan kyse on siitä, että tämä lauserakenne on aivan niin kuin kiistaton, jolla Johannes osoittaa sen, että logos, joka on siis Jeesus, on sanan perimmäisessä merkityksessä Jumala. Lisäksi Johanneksen evankeliumin mukaan, niin esimerkiksi 5. luvussa Jeesus tekee itsensä Jumalan vertaiseksi. Hän kutsuu jakeessa 18, tai hänen vastustajansa sanovat näin, että juutalaiset vielä enemmän tavoittelivat häntä tappaakseen. Hän ei ainoastaan kumonnut sapattia, vaan myös sanoi Jumalaa isäksensä. Muistaakseni uudemmassa käännöksessä sanotaan Jumalaa omaksi isäkseen. Se on alkukielessä hyvin voimakas ilmaisu. Siellä todellakin korostan se, että Jumala on Jeesuksen oma isä. Ja tällä tavalla hän tekee, niin kuin sanotaan, tekee itsensä Jumalan vertaiseksi. Johanneksen evankeliumi siis täynnä tätä. Ja Jeesus myöskin sen lisäksi, että häneen liittyy tämä ajatus jumaluudesta, sanoo tekevänsä niitä tekoja, joita Jumala tekee. Hän on ollut Johanneksen evankeliumin mukaan maailman luoja. Kukaan muu ei semmoista tee kuin Jumala. Hän antaa synnit anteeksi. Kuka voi antaa syntejä anteeksi, paitsi Jumala yksin. Hän herättää kuolleet. Johanneksen evankeliumin 5. luku. Kuka muu herättää viimeisenä päivänä kuolleet, paitsi Jumala. Jeesus tekee tämä. Ei ole sattumaa se, että Johanneksen evankeliumi alkaa korkealla kristologialla. Sana on Jumala. Ja päättyy korkean kristologian, kun Tuomas viimein huudahtaa minun Herrani ja minun Jumalani. Se ei ollut mikään semmoinen oh my God huudahdus siinä, vaan se oli korkea kristologinen tunnustus. Hän on minun Herrani, minun Jumalani. Roomalaiskirja 9. luvussa jakeessa 5. apostoli Paavali puhuu Messiasta, joka lihan puolesta on Abrahamin siementä, mutta joka sitten on korkeasti ylistetty Jumala ylitse kaiken. Hebrealaiskirjan 1. luku on mun mielestä todella mielenkiintoinen ihan Jeesuksen osalta, koska tässä sekä 1. että 2. luvussa osoitetaan, että Jeesus on ylivertainen enkeleihin nähden, hän on ylivertainen Moosekseen nähden. Minkä takia ylivertainen enkeleihin nähden? Koska näissä jakeissa hebrealaiskirjan 1. luvussa Jumala, isä itse, kutsuu poikaa Jumalaksi. Tämä on äärettömän tärkeä, jos ajattelemme, otit Johanneksen todisteeksi, otit Paavalin, voisimme ottaa Pietarin, muita. Mutta tässä Jumala itse todistaa tässä asiassa. Voisimme ikään kuin kysyä, että mitäköhän mieltä Jumala itse on tästä kysymyksestä, onko poika Jumala? Ja meillä on täällä 8. jakeessa pojasta Jumala siis puhuu tässä ja sanoo, Jumala, sinun valtaistumisi pysyy aina ja aivan oikein. Ja jakeessa 10, hän jatkaa, siis isä jatkaa, Jumala jatkaa, sinä Herra olet alussa maan perustanut. Jälleen alkukielessä siinä on viittaus Jesajan kirjan luku 44, jossa käytetään Jahve,
Siis Jeesus on tämä Jahve, joka on maailman luonut. Taivaat ovat sinun kättäsi tekoja, ne katoavat, mutta sinä pysyt ja ne vanhenevat kaikki niin kuin vaate ja niin edelleen. Toisin sanoen, poika ei ole mikä tahansa jumaluus tai jonkinlainen, niin kuin me saat, niin kuin, se ei ole siis jonkinlainen arvonimi, että hän on niin kuin Jumalan kaltainen, vaan hän on vanhan testamentin Jahve. Me tiedämme Raamatun ilmoituksesta, ei ole muuta Jumalaa kuin Jahve yksin. Ja tämän takia niin kolminaisuusoppi on se oppi, joka sellaisena, kun se on sitten muotoiltu myöhemmin, niin tuo nämä kaikki Raamatun jakeet yhteen ja toteat ilmoituksen valossa. Jos me haluamme uskoa se, mitä Raamattu Jumalasta ilmoittaa. Jumala on yksi. Eli se, miten nämä... Mutta Jumalassa on kolme persoonaa ja poika on ihan yhtä lailla se Jahve, joka on vanhassa testamentissa ilmoitettu. Eli se, miten nämä teologit, jotka laativat esimerkiksi Nikean uskontunnustuksen, jossa lyödään tiukasti kiinni, että Jeesus on Jumala Jumalasta, yhtä paljon Jumala kuin Isäkin, niin se, mitä he tekivät, he eivät suinkaan keksineet, vaan he Raamatusta nostivat tarkasti esille sen Jumalan, joka siellä on. Siis, ehkä tässä lähetyksessä meillä ei ole aikaa mennä tähän niin kuin Nikean keskusteluun ja muihin tällaisiin, mikä olisi hyvin mielenkiintoinen, koska siellä jännällä tavalla näkyy siis tämä, että miksi käytettiin tiettyjä termejä ja miten keskustelua käytiin, koska Nikean kirkolliskokouksesta kaikki dokumentit on olemassa. Siis me voimme lukea näitä. Mä aikanaan silloin, kun itse Jehovan todistaja kirjoitin kirjaa, ja toki tämä kysymys kolminaisuudesta ei kosketa vain Jehovan todistajia, vaan siis muita islamin suuntaan käydään keskustelua tai unitaarien tai Jeesus yksin liikkeen suuntaan. Mutta silloin jouduin käymään niin kuin tätä nikealaista kirjallisuutta lävitse, että mitä siellä keskusteltiin. Nämä miehet, jotka tulivat Nikeaan ratkaisemaan kysymystä Jeesuksen jumaluudesta, lukivat Raamattua alkukielellä. He eivät vaan perustaneet sitä käännöksiin, vaan he lukivat kreikkaa ja hebreaa kaikkea, ja kirjoituksista perustelivat sitä, miksi Jeesus on tosi Jumala. Ja sitten vastaan tuli se, että meidän täytyy tehdä, niin kuin sanoin, oikeutta sille, että jos me sanomme, että me uskomme sen, mitä Jumala on itsestään ilmoittanut, niin me pidämme kiinni siitä, että Jumala on yksi, monoteismi. Mutta jumalaudessa on kolme toisistaan erottuvaa persoonaa, jotka ovat isä, poika ja pyhä henki. Näiden välinen suhde on sitten myöskin se, mistä kolminaisuusopin puitteissa keskustellaan, että mikä on isän rooli, mikä on pojan tehtävä ja pyhän hengen rooli ja tehtävä ja niin edelleen. Mutta kaikesta huolimatta nämä kolme ja vain nämä kolme Raamatussa tekevät sitä, mitä Jumala tekee. Pyhä henki osallistuu luomiseen. Enkelit eivät luoneet yhtään mitään. Ihmiset eivät luoneet yhtään mitään. Isä, poika ja pyhä henki ovat yhdessä luoja, syntien anteeksi antaja. Ja kuitenkin sitten on eroavaisuutta esimerkiksi sen suhteen, että mikä on kunkin persoonan rooli esimerkiksi lunastuksessa. Isä on suunnitellut lunastuksen, poika toteuttaa sen ristillä. Pyhä henki vaikuttaa pelastuksen ihmisessä, uudesti synnyttää. Hän, joka kuolee ristillä, ei ole isä eikä pyhä henki. Olisi väärin esimerkiksi, jos ajatellaan rukouselämää, ja tästä tulee yksi käytännön sovellus siihen, miksi kolminaisuusoppi on niin kuin hyvä ja selkeyttävä asia. On oikein kiittää Jeesusta siitä, että hän on kuollut meidän puolestamme ristillä, mutta olisi väärin rukoilla ja kiittää pyhää henkeä, että kuolit minun puolestani ristillä, koska pyhä henki ei ole kuollut. Tai sanotaan, että kiitos isä, että sovitit syntini ristillä, kuolit puolestani. Isä ei ole kuollut. Poika on kuollut Golgatan ristillä. Ja sitten kuitenkin samalla ne kaikki kolme persoonaa aina toimivat yhdessä. Tietysti. Mennään tähän kolmanteen persoonaan vielä, koska se jää välillä aina tässä keskustelussa pois. Eli nyt olet osoittanut, että isä on Jumala, poika on Jumala. Entäs tämä pyhä henki, koska siinä on kaksi kysymystä pyhän hengen kohdalla. Ensimmäinen on se, että jotkut kieltävät sen, että hän on persoona ylipäätään. Se puhuvat jostain Jumalan toimivasta sähkövoimasta tai tämmöisestä, puhuvat tämmöisestä persoonattomasta voimasta. Ja nyt Raamattu opettaa, että hän on persoona ja että hän on yhtä paljon Jumala kuin isä ja poika. Jeesus itse korostetusti käyttää pyhästä hengestä Johanneksen evankeliumin 14 ja 16 luku persoonallista pronominia hän. Ja vaikka henki itsessä, sana henki on neutri alkukielessä, niin käyttää vielä tämmöistä maskuliinista persoonapronominia, joka nyt ei tarkoita sitä, että pyhä henki on mies tai niin edelleen. Kyse ei ole sukupuolesta, vaan siitä, että siinä korostuu pyhän hengen persoonallinen rooli. Sen lisäksi sitten ihan nopeasti apostolien tekojen 13. luvussa, jossa Antiokian seurakunnassa
profeetat Barnabas ja Simeon ja Niger ja Lukius ja nämä suorittavat palvelusta, niin siellä sanotaan näin, että heidän paastotessaan Pyhä Henki sanoi, erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Mm. Ja sitten jakee sinne, niihin Pyhän Hengen lähettäminen. Siis jos Pyhä Henki ei olisi persona, niin on aika käsittämätöntä, miten Pyhä Henki sanoo, että erottakaa minulle siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Tämä on vain yksi esimerkki. Sitten on, sulla on roomalaiskirje 8, jossa on tällainen mielenkiintoinen kohta, jossa sanotaan, että Henki itse auttaa meidän heikkouttamme, ja 26, roomalaiskirje 8, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilat tulisi, mutta Henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla, mutta sydänten tutkija tietää, mikä Hengen mieli on, sillä Henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan. Joo. Ei tämmöinen persoonaton toimiva voima, ei se rukoile persoonana toista persoonaa niin, että se toinen persoona ymmärtää, mitä tämä ensimmäinen tarkoittaa. Joo, mikä on Hengen mieli ja niin edelleen. Kyllä, aivan oikein. Ja tuohon niin kuin rinnalle voisi lisätä ensimmäisen korintolaiskirjan toisen luvun, jossa Paavali puhuu siitä, että kuka ihminen tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on. Siis viitaten siihen, että meillä on, niin kuin filosofit sanovat, meillä on tämmöinen first person, siis ensimmäisen persoonan niin kuin välitön kokemus minuudesta, minun omista ajatuksista. Mä tiedän, että ajatukset, joita mä tällä hetkellä ajattelen, ne ei ole sinun ajatuksiasi. Mm. Meillä voi olla samoja ajatuksia, mutta ne ei ole sinun ajatuksiasi. Mm. Eli ne on mun henkilökohtaisia. Samalla tavalla kukaan ei tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Siis samalla tavalla jumaluudessa henki on se, joka on niin, kuin niin Jumalan sisintä, että hän tietää, mikä on Jumalan mieli ja on siis osa tätä jumaluuden olemusta näin kiinteästi, erottamattomasti, niin kuin ihmisen henki on osa ihmisyyden olemusta. Mm. Mutta, no, jos tämä on Jumalan henki on persona, se on nyt selvä. Jumalan henki on Jumala. No vanhasta testamentista voisi ottaa esille ensinnäkin se, että miten Jumalan henki toimii. Hän tekee kaikkea sitä, mitä Jumala tekee. Siis kaikkea se, mikä liitetään Jumalan teoiksi, liitetään myöskin Jumalan henkeen. Ei mihinkään muihin, esimerkiksi luotuihin olentoihin. Uuden testamentin puolella apostolien tekojen 5. luvussa, jossa on tämä surullisen kuuluisa kertomus Ananiasta ja Safirasta. Siinä Pietari sanoo näin, että kun he olivat valehdelleet Pyhälle Hengelle, niin ette te ole valehdelleet ihmisille, vaan Jumalalle. Mm. Ja me todettiin jo, että Pyhä Henki on persoona. Se on, siis kysymys on, Pyhälle Hengelle valehteleminen on Jumalalle valehtelemista. Mm. Jos se olisi vain sähkövoimaa, niin ei semmoiselle voi mitään valehdella. Oletko koskaan kokeillut? Ei tule mitään. Mutta sitten ehkä yksi semmoinen, jossa nyt pikkusen jo tavallaan haluaisin tuoda yhteen tätä ajatusta niin kuin kolmiyhteydestä, jossa kaikki, Isä, Poika ja Pyhä Henki ovat yksi Jahve, yksi jumaluus. Niin yksi mielenkiintoisempia Raamatun tekstejä mielestäni löytyy tästä kokonaisuudesta, jossa esimerkiksi Johanneksen evankeliumin luvussa 12 Jeesus viittaa vanhan testamentin kirjoituksiin, jolloin huomataan siis se, että Jumala on, siis kolminaisuusopin tai ajatus Jumalan kolmiyhteisen siemen on jo vanhassa testamentissa. Johanneksen evankeliumin luvussa 12 Johannes siteeraa Jesajan kirjan lukua 6, jossa Jahve, Herra, ilmestyy profeetta Jesajalle ja hän kuulee, pyhä on Herra Jumala Sebaot ja niin edelleen. Ja temppelin kynnykset vapisevat ja niin edelleen. Se kannattaa lukea Jesajan kirjan luku 6, miten Herra ilmestyy. Ei ole epäilystäkään, että Jumalasta on kysymys. Johannes sanoo tällä tavalla, ja nyt jälleen vuoden 38 käännöksen mukaan, että vaikka Jeesus oli tehnyt niin monta tunnustekoa heidän nähtensä, eivät he uskoneet häneen. Siis siinä puhutaan Jeesuksesta. Että kävisi toteen profeetta Jesajan sana, jonka hän on sanonut. Ja nyt siteerataan sitten Jesajan kirja luku 53 ja lukua 6. Herra, kuka uskoo meidän saarramme, kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Sen tähden he eivät voineet uskoa, koska Jesaja on vielä sanonut. Ja nyt tulee Jesaja 6. Hän on sokaissut heidän silmänsä, paaduttanut heidän sydämensä, etteivät he näkisi silmillään, eivätkä ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, että minä parantaisi heitä. Tämän Jesaja sanoi, kun hän näki hänen, siis kenen? Jeesuksen kirkkauden ja puhui hänestä. Jesaja siis näkee näyssään Jumalan ilmestyvän, ei epäilystäkään, että varmasti Isä on siinä, mutta hän näkee Jeesuksen kirkkauden. Mm.
No tullaan sitten apostolien tekoihin, aivan apostolien tekojen loppuun. Nimittäin siellä apostoli Paavali siteeraa täsmälleen samaa näkyä Jesajan kirjassa. Hän harmittelee siinä, että kun juutalaiset, joilla hän saarnaa, ei ole ottanut hänen sanansa vastaan, niin apostolien tekojen luvussa 28, jossa hän on todistanut Jumalan valtakunnasta, lähtien Mooseksen laista ja profeetoista, saadakseen heidät vakuuttuneiksi Jeesuksesta. Toiset se sai vakuuttuneeksi, toiset eivät uskoneet. Ja kun he olivat keskenään erimielisiä, jakeessa 25, he erosivat toisistaan, sanoen ainoastaan nämä sanat. Oikein on pyhä henki puhunut, jälleen kerran ei voisi olla mikään persona tavallaan, mutta pyhä henki on puhunut, minkä? Profeetta Jesajan kautta teidän isillenne. Mene tämän kansan luo ja sano kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö näkemällä nähkää, älkää käsittäkö, sillä paatunut on tämän kansan sydän, korvillaan he työlästi kuulevat ja silmänsä he ovat ummistaneet ja niin edelleen. Hän siteraa täsmälleen samaa Jesajan kirjan lukua 6, jossa Jesaja näkee Jeesuksen kirkkauden ja tämän mukaan Jesaja kuulee pyhän hengen äänen. Niin. Siis siinä yhdessä kohdassa pyhä on Herra Jumala Sebaot. Niin. Siinä ovat läsnä isä, siinä on pojan kirkkaus ja pyhän hengen puhe. Niin. Minusta tämä koko kolmiyhteys toimii siinä. Aivan. Vanhan testamentin puolella, mutta se avataan meille apostolisissa kirjoituksissa näin. Aivan niin kuin siinä kohdassa, mihin jo aikaisemmin viittasit, että kun Jeesus kastetaan, niin isän ääni tulee taivaasta. Kyllä. Jeesus, joka on Jumala itse ihmisen muodossa, ihmiseksi tullut, lihan tullut, hänet kastetaan ja pyhä henki laskeutuu hänen päälleensä. Juuri näin. Eli toisin sanoen tässä on niin kuin kolme persoonaa, jotka kaikki ovat yhtä jumalallisia, kyllä, aivan yhtä jumalallisia. Ja vielä vastaavallainen teksti hebrealaiskirjeestä, joka osoittaa sen, että pyhä henki on Jahve, Jumala, joka puhuu vanhassa testamentissa. Hebrealaiskirjeen 10. luvussa, jossa jakeessa 15 ja 16, todistaahan sen meille myös pyhä henki, sillä sanottuaan, tämä on se liitto, jonka minä näiden päivien jälkeen teen heidän kanssaan, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sydämiinsä ja kirjoitan heidän mielensä. Kuka on puhuja? Pyhä henki, joka sanoo, minä teen uuden liiton, ja tämä Herra Jahve sanoo, minä panen lakini heidän sydämiinsä. Siis jälleen kerran isä ja poika ja pyhä henki. Pyhä henki on täysi tosi Jumala, tosi Jumalasta. Nämä termit tietysti siellä sitten mikään tunnustukseni. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen asia. Olemme saaneet tässä jo näytettyä tätä, jos haluaa lukea tästä lisää, niin sinun kirjasi on varmaan vieläkin saatavissa. Mikä sen joo, no jos viittaa tähän vartiotronin kirjaan, niin siinä en hirveän paljon näitä kysymyksiä käsittele, mutta kannattaa tietysti silti hankkia se, koska se käsittelee ihon töistä. Mutta mulla on tietysti semmoinen opetussarja, 3 CD-kokonaisuutta otsikolla Kolminaisuus ymmärrettävästi, jossa mä käsittelen esimerkiksi nimenomaan Raamatun tekstin vastaan semmoisiin yleisiin vastaväitteisiin, joita erilaiset antitrinitaariset liikkeet pyrkivät esittämään vastaan sellaisiin Raamatun teksteihin, joissa sanotaan, että Jeesus sanoi, isä on minua suurempi ja niin edelleen. Ja sitten käy myöskin lävitse, miten niin kuin varhaisissa kirkkoisien teksteissä ilmenee isän ja pojan ja pyhän hengen jumaluus ja kuinka tämä terminologia kolminaisuudesta siellä esiintyy itse asiassa jo kauan ennen Nikean kirkolliskokousta. Eli sitä termiä ei käytetty ensimmäisen kerran Nikeasta tai sen jälkeen, vaan jo vuosisata eli vähintään ennen. Kun menee sivustolle patmos.fi, niin sieltä... Tai kuvajasana.fi. Kuvajasana.fi, niin sieltä... Kolminaisuus ymmärrettävästi. Meillä on, Pasi Turunen, 3 minuuttia aikaa. Vielä yksi tärkeä asia tässä. Joku voi kysyä, että niin kuin alussa totesimme, miksi tämä on jo tärkeä, mutta otetaan vielä yksi asia, miksi tämä on tärkeä. Kun Jeesus kuolee ristillä, me sanomme, hän sovitti koko maailman synnit. Jos hän olisi vain ihminen, niin hän olisi korkeintaan voinut sovittaa omat syntinsä, jota hänellä ei ollut. Hän olisi korkeintaan voinut sovittaa yhden ihmisen synnit yhtenä ihmisenä. Mutta koska hän on Jumala, niin siellä sanotaan uskomaton sana apostolien teoissa, että paimenille sanotaan, että huolehtikaa Jumalan seurakunnasta, jonka hän, Jumala, on omalla verellään itselleen nostanut. Kyllä. Ja tässä niin kuin nähdään, että kysymys kolmiyhteydestä,
ei ole puhtaan teoreettinen kysymys. Vaikka sitä voi olla ensisilmäksi vaikea hahmottaa, vaan se pyrkii tekemään oikeutta Raamatun teksteille ja sillä on valtavia heijastusvaikutuksia aivan uskon ydinkysymyksiin. Siihen, että miten meidät on sovitettu, miten meidät on lunastettu. Jos tosiaan Jeesus olisi ollut vain ihminen eikä mitään muuta, niin hän ei voisi omassa persoonassaan tuoda yhteen ihmisyyttä ja jumaluutta ja saattaa ihmistä ja Jumalaa yhteen, sovittamalla ihmisten synnit ja tuomalla Jumalan ja ihmisen niin kuin yhteyteensä toinen toistensa kanssa. Tämä on se suuri teesi, jonka esimerkiksi kirkkoisa Atanasius, joka opponoi Areiosta silloin Nikean aikoihin, niin omassa teoksessaan Inkarnaatio verbi Dei, Jumalan sana lihaksi tulemista, korostaa jatkuvasti sitä, että hänen täytyy yhdessä persoonassa olla tosi Jumala, tosi ihminen voidakseen tuoda Jumalan ja ihmisen yhteyteen toinen toistensa kanssa. Muuten ristin kuolema olisi jäänyt vain mielenkiintoiseksi marttyyrikuolemaksi historiaan. Kiitos Pasi Turunen, että olit puhumassa näistä äärettömän tärkeistä asioista. Ja jos joku haluaa paneutua lisää, niin tosiaan tilaa sinun CD-sarjasi. Kolminaisuus ymmärrettävästi. Kolminaisuus ymmärrettävästi. Siunausta sinun elämäsi. Siunausta myös teille, hyvät katsojat. Pidetään kiinni tästä Raamatun opetuksesta, että Jumala on yksi kolmessa persoonassa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Siunausta sinun viikkosi. Nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa. Televisiotyö on yhteistyötä. Joka kerta, kun minulla on vieras tässä studiossa meidän kahden lisäksi, täällä on useita muita kameroiden takana ja niin edespäin ohjaamossa. Tätä työtä ei voi tehdä ilman muita, eikä tätä työtä voi tehdä ilman sinun apuasi. Voit tukea tätä ohjelmaa osoittamalla tukesi numeroon 0600100777. Jos soitat siihen numeroon, hinta on 10 euroa per puhelu. Voit myös käyttää tilinumeroa, joka näkyy ruudussa. Ja viitteellä voit ohjata tukesi juuri Cafe Raamattu-ohjelmalle. Jos olet kokenut, että tämä on sellainen ohjelma, josta sinä saat, niin voit olla mukana varmistamassa, että tämä jatkuu. Siunausta elämääsi.